6. Gibraltar, yrityksen lopetus ja uusi nimi. Syyskuussa 2020, oltuani puoli vuotta uskossa, päätin matkustaa ensimmäistä kertaa Espanjasta Suomeen. Olin asunut Espanjassa noin vuoden ajan ja tänä aikana olin tullut uskoon, syntynyt uudesti, nähnyt koronaviruksen alkamisen ja elänyt yksinäisyydessä ilman yhtään ystävää. Saavuin Suomeen 21. syyskuuta 2020 ja matkustin Gibraltarille kuukautta myöhemmin 18. lokakuuta 2020. Tähän aikaan työllistin verkkokauppayrityksessäni yli 10 kokopäiväistä työntekijää Filippiineiltä. Kuukausi myyntimme Amazonissa oli lähes 100 000 dollaria, josta voittoa jäi noin 20 000 dollaria. Haasteena oli kuitenkin myytävien tuotteiden varastojen ylläpito. Usein kun tuotteet lähtivät hyvin myymään, ne loppuivat varastosta, mikä johti pitkiin myyntitaukoihin. Suomessa asuin suurimman osan ajasta vanhempieni luona, mikä veti minut takaisin vanhoihin, ujoihin ja arkoihin käyttäytymismalleihin. Tämä ympäristö muistutti minua jatkuvasti siitä, mitä olin ollut, ja koska en ollut vielä tarpeeksi vahvasti uudessa identiteetissäni, nämä vanhat muistot saivat minua lipsumaan takaisin vanhoihin tapoihin. Tämä vaikutti yritystoimintaani, terveyteeni ja kaikkeen muuhunkin. Saavuin Gibraltarille iloisena, mutta heti ensimmäisenä päivänä ahdistus ja arkuus olivat läsnä. Olin varannut hienon asunnon, mutta en voinut nauttia siitä, koska sisälläni oli niin paha olo. En halunnut mennä ulos tutustumaan kaupunkiin, koska minua ahdisti. Ahdistukseni johtui osaltaan siitä, että Amazon myynti oli pysähtynyt tuotteiden loppumisen takia, ja minulla oli yli kymmenen täysipäiväistä työntekijää ilman töitä. Myös kiusaukset vetivät minua tekemään asioita, joiden tiesin satuttavan itseäni ja suhdettani isääni. Tein Gibraltarilla monia radikaaleja päätöksiä, jotka vaikuttivat suuresti elämääni. Päätin lopettaa amazon toimintani, irtisanoa lähes kaikki työntekijät ja ottaa käyttöön uuden nimen Alexander Vance. Tunsin painivani isäni ja omien ajatusteni kanssa ja elämäni alkoi ottamaan uutta suuntaa. Olin jo pitkään tiennyt, että olisi aika lopettaa verkkokauppatoiminta ja keskittyä siihen, mihin isä oli minua kutsunut, mutta päätöksen tekeminen vaati rohkeutta. Lopetin verkkokauppatoiminnan, vaikka se olisi mahdollistanut yli 10 000 euron kuukausipalkan, koska ääni sisälläni kuljetti minua toiseen suuntaan. Myin kaikki Amazon-varastot, ja siitä jäi itselleni noin 30 000 euroa. Käytin heti 5 000 euroa tilaamalla holtittomasti huonekaluja, sähköpotkulaudan ja mahdollisimman ison television. Näillä säästöillä elin seuraavat kaksi vuotta isäni kanssa, aikana jolloin hän muovasi minua ja opetti minulle uuden tavan elää. En näiden kahden vuoden aikana tehnyt mitään palkkatyötä, vaan käytin aikani kirjoittamiseen, kuntosalilla treenaamiseen, videoiden kuvaamiseen, opettamiseen, isäni sanan tutkimiseen ja hänen kuuntelemiseensa. En ollut osana mitään seurakuntaa, mutta katsoin joka sunnuntai netistä True North Churchin lähetyksen ja otin muistiinpanoja. Olin oudossa tilanteessa, koska olin alkanut aktiivisesti jakamaan Jumalan sanaa sosiaalisessa mediassa ja monet pastorit sekä evankelistat ympäri maailmaa olivat tulleet oppimaan minulta, mutta minulla itselläni ei ollut muuta pastoria kuin Jeesus Kristus. En tiennyt muuta tapaa toimia kuin viedä huoleni itkien isäni eteen. Sosiaalisessa mediassa sain uusia seuraajia puhuessani asioista, joita oli itse oppinut Jumalan sanasta, mutta ymmärrykseni oli vajavaista ja taistelin edelleen omien ongelmieni kanssa. Gibraltarilla otin käyttöön nimen Alexander Vance. Isoäitini oli kuulemma jo syntyessäni halunnut nimeni olevan Aleksanteri, mutta vanhempani päätyivät Aleksiin, mikä oli hyvä valinta. Tämä uusi nimi kuului uudelle ihmiselle, Vanha nimi kuului vanhalle ihmiselle. Gibraltarilla päätin jättää vanhan taakse ja astua uuteen aikaan. Yritystoiminta loppui ja isän koulu alkoi. Aleksi aloitti matkan kohti Aleksanderia, unelmanaan saavuttaa se, mitä isä oli luvannut. Sain myöhemmin tietää, että Gibraltarilla juhlitaan aina syntymäpäivänäni. 10. syyskuuta, koska tämä päivä sattuu olemaan myös Gibraltarin kansallispäivä.